kerronpa teille ulkomuistista tarinan 1900-luvun alkupuolelta. Ja nyt suoraan lähteestä tätä, koska se on tarina. Tarinan ytimessä on se, että on lehtimies, joka haastattelee kenkätehtailijaa. Ja hän aloittaa kyselynsä siitä, että hän on kuullut, että tässä kenkätehtaassa pidetään työntekijöiden aika kovaa kuria. Ja että miksi näin on? Johon kenkätehtailija sanoo, että no sen takia, että muuten työntekijät laiskottelevat. Tarvitaan kuria ja herran nuhdetta, että työntekijät ovat ahkeria ja tuottavia. Ja sitten lehtimies kysyy, että no minkä takia nämä ihmiset sitten sietävät sitä, että heitä kohdellaan kaltoin, niin tehtaalien vastaus on se, että no sen takia, että hän maksaa näille työntekijöille palkkaa. Jolloin kysymys on, että no kuinka paljon sinä annat heille palkkaa? Vastaus on 2 kopeekkaa per valmistunut kenkä. Sen jälkeen sitten kysytään, että no millä rahoilla te maksatte nämä? Kysymys on tietenkin se, että tehtaan varoista. Mistä tehdas saa nämä varansa? Myymällä kenkiä. Miten näin voi tapahtua? No siten, että tehdas myy kenkiä 4 kopeekkaa per pari. Ja tästä sitten päädytään siihen, että mitä tapahtuisi, jos nämä työntekijät lopettaisivat täysin työskentelynsä. Paljonko tehdas tuottaisi? Ja vastaus on, että ei mitään. Kysymys menee sitten, että entäpä jos tehtaan johto menisi lakkoon ja lopettaisi työskentelyn, niin kuinka paljon se tehdas tuottaisi sen jälkeen? Vastaus on, että aika paljon. Ja tässä päädytään siihen, että tämä tehtaan kohdannut tämä journalisti kysyy sitten tältä tehtaan omistajalta, että hänen silmiinsä kovasti näyttää siltä, että itse asiassa nämä työntekijät tuottavat kaiken sen, minkä se tehdas tuottaa. Ja he itse asiassa maksavat 2 kopeekkaa per pari siitä, että joku heille on ilkeä ja julma ja kurmoottava. Ja sitten sen jatkaa, että entäpä jos hän menisi juttelemaan ja haastattelemaan myöskin näitä tehtaan työntekijöitä. Ja tähän tehtaan omistaja sanoo, että älkää menkö. Journalisti kysyy, että miksi. Ja tehtaan omistaja on sen takia, että nämä tehtaan työntekijät eivät saisi mitään tyhmiä ajatuksia päähänsä. Tarina on vanha ja luonnollisesti erittäin kommunistinen, toisin kuin minä. Siinä oleva perusidea on kuitenkin helppo ymmärtää, sen nojaa tähän niin sanottuun surplasiin ja siihen, että miten marksilaisessa viitekehyksessä tämä on riistoa. Ja itse näen tätä aika simplistisenä siinä mielessä, että olen ymmärtänyt, että suuremmassa osassa firmasta se rahataloon oikeasti tulee sen myynnin kautta. Ja se myynti tekee aika paljon siitä surplusista, eli kysymys ei ole pelkästään siitä, että on joku omistaja, vaan siihen tarvitaan myöskin sitten logistiikkaa ja muuta tällaista. Ja me nähdään myöskin se, että nykyaikana mikään kenkätehdas ei pyöri ilman, että sulla on joku kuljuäijä, joka ajaa rekalla pitkiä matkoja. Ja luonnollisesti tälle kuljumiehelle täytyy maksaa siitä, että ne kengät on eri lokaatiossa. Ja näin tähän liittyy paljon tämmöistä rahan arvoa, joka ei suoraan näy tässä tarinassa. Ja näin ollen mä sanon, että mä en pidä surplusia suoraan riistona, mutta jonkinnäköinen tämmöinen kohtuusajattelu tähän tarvitaan. Ja jos nyt analogiaa jotenkin lähtee väkisin vääntämään, niin tässä on viime päivinä puhuttu paljon siitä, että miten koivun avioero on jotenkin epäreilu. Sen takia, että tämä entinen vaimo vaatii useita miljoonia. Ja tässä se ajatus on ollut se, että kyllähän se vaimo tulee toimeen vähemmälläkin. Ei se vaimo tarvitse niin paljon sitä rahaa ja ajatellaan, että se mies on ansainnut ne rahat sillä jääkiekon pelaamisella, eikä sitten mietitä, että esimerkiksi millä lailla se vaimo on mahdollistanut sitä miehen pelaamista silloin, kun se on pelannut vaikka opintoaikoina ja muuten. Ja tämä on tällainen aika yleinen kaava itse asiassa, että monessa perheessä niin opintoja mahdollistetaan jollakin tavalla silloin, kun opiskellaan, ja sitten se toinen hankkii sillä ne taidot, jolla se hankkii sen työn ja näin. Nämä on vaikeita asioita rahoittaa oikeasti. Ja tämä henki kuitenkin menee siihen, että periaatteessa siitä huolimatta, että vaikka surplus ei sellaisenaan ole riistoon, niin jossain on semmoinen kohtuuden raja. Ja kysymys meneekin siitä, että minkä ihmeen takia
yritysten pitää tehdä voittoa osakkeen omistajille sen sijaan, että ne tekisi työn tekemisestä kannattavaa. Sillä omistaminen ja työn tekeminen eivät ole sama asia. Nostin esiin tällaisen vanhan tarinan sen takia, että haluan nostaa esiin sen, että ideologiat muuttuu. Tämä muuttuminen on hyvin kiinnostava asia ja tärkeä asia siitä huolimatta, että me yleensä ei ajatella näin. Eli monesti meillä on enemmän semmoinen henki, että no niin, tämä ajatus nojaa johonkin ja se alkuperä on se, mihin osoitetaan sormella. Että ahaa, tämän ideologian provenienssi on vaikka jossain marxismissa. Ja sitten siinä prosessissa yleensä unohtuu aika hemmetin paljon asioita. Toki ymmärrän, että jos me puhutaan ideologiasta ja muutoksista, niin monesti tämmöistä uutta puhdasta pöytää yritetään siivota ja selitetään vaikka siitä, että nämä jutut nyt ovat vain 15 vuotta vanhoja juttuja, että ne ei vastaa nykypäivää tai implisiittisesti vihjataan, että ne eivät vastaa nykypäivää ja näin edespäin. Eli se on menneisyyttä, joten se ei vaikuta nykyhetkeen mitenkään. Arvio ei ole pätevä siitä, että mitä sä oot sanonut 15 vuotta sitten, koska sillä on korrelaatio nolla siihen, mitä sä oot tänään. Okei. Tää on tosi tyhmää ja me ollaan huomattu, että tämmöistä petkuhuiputusta tehdään ja siihen ei pidä mennä. Ja malliesimerkkihän siitä löytyy siitä, että kun me mietittiin Sipilän hallitusta, niin moni koki, että no niin, ne siniset pettivät äänestäjänsä, että menivät tällaiseen hirveeseen köyhien kurmoottamiseen. Ja silloinhan kaiken näköiset tynkkyset tulikin ulos sillä, että no niin, että tämä verotuslinja johtuu vaan siitä, että ne siniset takinkääntiet ja selkäänpuukottajat ja muut vastaavat. Ja tämä oli niin tärkeä tarina, että meillä Purra ennen vaaleja vielä selitti, että he kokoomus haluaa leikata, se ei meille käy. Jännästi käy nyt. Nyt ruvetaan leikkimään, että olen jo pitkään ollut fiskaalikonservatiivi. Ja näin edespäin. Ja me niin kuin tiedetään, this is scam. This is scam. Kun ne sanoo, että ne on muuttunut, they're not. Mutta samanaikaisesti kyllä erinäköiset asiat muuttuvat. Siitä huolimatta, että mieli tekee hakea pysyvyyttä. Esimerkiksi minä olen niin ilkeä ihminen, että tänään kun tuli uutinen siitä, että mitä mieltä RKP on hallitusyhteistyöstä, niin mulla oli vähän sellainen olo, että hetkinen ei. Mä luulin, että hallitus on hajoamassa ja perussuomalaiset jauhottaa ja vittuilee rasismimenneisyydestä ja kaiken näköisistä frojendaaleista sen takia, että tässä on tällainen jauhotus teille, että he, se penkot 15 vuotta vanhoja tyypistä, joka on tällä hetkellä eduskunnassa, niin me ruvetaan kaivamaan jotain iki vanhoja frojendaaleja esiin sen takia, että voidaan niin kuin yhdistää joku tällainen vuosisatainen perinnetteihin. Että aika heikosti jauhotettu. Mutta ei. Ne olikin kenties vaan hakemassa yhteistä arvopohjaa. Mutta joo, mä en halua pysyä pysyvässä. Mä haluan pysyä muuttuvaisessa. Näin käy, jos on evolutionisti. Nimittäin monet asiat ihan oikeasti muuttuvat hyvinkin dramaattisesti. Sitä on sanottu aina, että samaan virtaan ei voi astua kahdesti sen takia, että virta on eri ja sinä olet eri. Ainakin se vesi on erilaista. Ja mullakin tietysti aina välistä kiertää aivojen sisältörakkoon, tulee ulos ja mä täydennän sitä juomalla olutta. Moni asia kiertää ja muuttuu. Ja tässä hengessä täytyy ymmärtää, että siihen aikaan, kun kerrottiin tota kenkätarinaa, niin siihen aikaan kommunistien suhtautuminen esimerkiksi akateemisiin aiheisiin oli lähes päinvastainen mitä nykyään. Jostain syystä, jos sä otat jotain työn palkkaamisfilosofiaa, niin sua pidetään välittömästi kommunistina. Tai itse asiassa, jos sä olet heikompien puolella, niin sua pidetään kommunistina. Tai jos sä kritisoit jotain oikeistolaista toimijaa, niin sä olet kommunisti. Mutta jos sä sen sijaan vaadit käytännöllisyyttä akateemisilta aloilta, niin se on äärimmäistä oikeistolaisuutta. Ja tässä ei ole minkäännäköistä kommunismitaustaa. Ja me ymmärretään, että maailma on muuttunut todella todella paljon Eskoseni. Ja tästä päästään kysymään, että miksi. Monia syitä tähän on. Yksi niistä on ihan niinkin yksinkertainen, että me muistetaan entisaikojen olemassa olemisen tapa. Niin sehän oli se, että aatelin ideaali oli nimenomaan siinä, että heidän ei tarvinnut tehdä töitä. Eli
jos aateli teki töitä, niin se oli vähän niin kuin häpeäksi. Heidän täytyi osoittaa varakkuutta nimenomaan sillä, että kaikki oikeasti raskaat työt ja muut raatamiset, niin ne jää niille plebejeille. Että he voivat keskittyä ylevämpiin asioihin, kuten musiikkiin, kulttuuriin ja tällaisiin. Ja tästä on jäänyt semmoinen jämä. Et nykyään omistajaluokka on ihan samanlaista kuin siihenkin asti. Eli omistajaluokka doesn't do anything. Siihen ei myöskään liity mitään taitoa. Me kaikki tiedetään tää Nassim Talebin aika ankara todistus siitä, että jos me mietitään niitä ihmisiä, jotka rikastuu osakkeilla, niin niiden osaaminen saattaa olla ihan täysin sellaista, että se selittyy 100% tuurella. Ja joskus jopa niin, että vaikka sä koet olevas menestynyt ja sä ymmärrät jotain, niin sun ennustukset ja selitykset osuu heikommin kuin jos sä heittäisit vastaukset tikalla tai annat jonkun eläimen tehdä. Nassim Taleb tavallaan näyttääkin just sen, että osakemarkkinoiden haaste on se, että aina kun tulee osakekauppa, niin joku ostaa ja toinen myy. Toisen mielestä se on kannattavaa, toisen takia se ei ole kannattavaa. Ja tässä tavallaan paljastuu se, että joka ikinen ostotransaktio on tavallaan haaste. Koska se ei olekaan mitään markkinoiden täydellistymistä, vaan siinä aina joku tekee virhearvio. Ja se on aina 50%. Joku tekee aina sen väärän. Ja näin ollen se teema, millä osakkeet tuottaa, on enimmäkseen se, että muu yhteiskunta tuottaa enemmän. Elikkä tulee parempaa voittoa, kun joku muu tekee työt ja osakkeen omistaja on sitten se, joka pelaa tämmöistä osakenoppaa. Ja tämähän on tosi dramaattinen asia, koska tämä siirtää sen taloudellisen kannattavuuden tekijöiltä omistajille. Ja tässä yhteydessä me saadaan talouskuplia ja kaikkia muita tällaisia kupruja. Että ei esimerkiksi se viimeisin iso konkurssiaalto, joka oli globaali, hirveä taantuma, niin se johtunut siitä, että työntekijät yhtäkkiä muuttu laiskoiksi. Vaan se johtui siitä, että asuntokauppalla ja vakuutusjutuilla ruvettiin pelaamaan semmoista ihmeellistä peliä, joka sit vaan yhtäkkiä räjähti kaikkien niiden osakeomistajien kasvoille. Kas noin. Ja tää on tavallaan se ongelma, mikä on siinä, että me puhutaan koko ajan siitä, että miten ahkeria ne on ne, jotka omistaa ja johtaa. Fucking not. Usein ei. Eli monesti ne on vaan sitä, että ne omistaa, ja ne on ihan täsmälleen yhtä ahkeria kuin ne on ollut ne aikaisemmat aatelit, jotka on käytännössä elänyt sillä, että muut on tehnyt. Ja tässä vanhassa maailmassa vaan on se, että kun se filosofia on korostanut sitä, että no niin, että nyt me niin kuin ollaan laiskana, niin siinä se kulttuuri ja taide ja tämmöinen, niin se muuttuu tavallaan hyväksyttävämmäksi. Ja tästä on ollut tosi paljon jämiä, eli esimerkiksi kun me mietitään ydinperheen syntyä, joka siis tapahtui yllättävän myöhään. Ruvetaan puhua Victoriaa ja Englannista esimerkiksi. Niin Victoriaa ja Englannissa tuli semmoinen ilmiö kuin massavalmistus, eli tuotteita ruvettiin tuottamaan massatyönä. Ja siihen liittyi se, että erilaisia hyödykkeitä pystyttiin myymään entistä useammalle, ja ei vaan se, että voitiin, vaan ne oli oikeasti kannattavia vasta, kun sä myit sitä tosi monille. Ja tää tavallaan johti siihen, että tuli tämmönen tarve teollisuudelle, ja sitten toisaalta syntyi semmoinen niin sanottu kuluttajien luokka. Ja lähes välittömästi siinä vaiheessa, kun tämä kuluttajien luokka nousi, niin sieltä rupesi putkahtelemaan esiin hyvinkin hämäriä piirteitä, kuten siis se, että kun naiset ei silloin käynyt töissä, ne oli kotona, niiden tehtäväksi asetettiin se, että niiden työ on olla niin sanotusti kodin hengetä. Ja kun ne oli kodin hengettäriä, niin niiden tuli ostaa se asunto viihtyisäksi ja tehdä ruoka työssä käyvälle miehelle valmiiksi ja näin edespäin. Ja tää oli tavallaan se niiden niin työ. Ja kun ne teki niitä ostoksia ja hankintoja, niin niiden tuli osoittaa hyvää makua. Tämä oli tästä erittäin keskiluokkasta, suorastaan pikkuporvarillista menoa. Että siellä oli tärkeää tietää, että minkä väriset tapetit sun on muodikasta ostaa taloa ja näin edespäin. Ja tapetit oli siis siihen aikaan iso tämmöinen business, valtaisa business tapetit. Ja tavallaan luomalla tapettimuoteja saatiin synnytettyä keinotekoinen tarve kulutukseen, kun ne vanhat tapetit olikin vanhanaikaiset ja tarvittiin uusia, hienostunut. Pitää olla tiettyä väriä, ettei osoita banaaleja arvoja. Ja tässä kulttuurissa tämä tämmöinen perinteinen aatelisen
taide ja muu, niin se oli ajanvietettä sille vaimolle, joka oli kotona. Simple as that. Siellä on tylsää vaan, että sä käyt ostoksilla ja muuta, niin ei ole telkkaa, ei ole mitään sosiaalista mediaa, niin se taide ja kulttuuri on sitten niinku ajankulua ja viihdettä heille. Ja sen takia meillä on aika monesti semmoinen ajatus, että jos sä harrastat taiteita, niin sä oot homo. Ja sit jos sä niin kun oot ihminen, niin sun pitää kuitenkin arvostaa sitä kulttuuria, vaikka sä halveksit homoja ja näin edespäin. Niin se tällainen perinteinen arvosto, niin se selittyy tavallaan tällä taustalla. Ja kun tää lähtee romahtamaan ja sitten ruvetaankin puhumaan sitten, miten kaikkien on oltava niin ahkeria ja työteliäitä, myös se omistavan luokan, niin se filosofia on muuttunut tosi ankarasti. Ja nyt se on mennyt just siihen, että mikä tuottaa voittoa. Ja se on joskus tosi outoa, eli nyt kun me ollaan tästä akateemisista aloista juteltu viime päivinä netissä, niin esimerkkeissä nousee just se, että mieti nyt totakin. Kukaan ei tee tollaisella tutkimusmetodilla tollaisia asioita. Ja tää niin kun näkyy just siinä, kun ei tiedä, että mitä humanistiset tutkimukset tekee ja minkälaisia tuloksia ne antaa, niin niitä ei osata edes mukailla. Ja se niin kun kaarisade on melkein niin kun edistystä tuohon pälveeseen verrattuna. Ja kaarisadekin on silleen, että mainosraha tulee siitä, että nyt sanotaan buzzwordeja, jotka on muodikkaita jossain akateemisessa muodissa. Koska tavallaan se on se taso, millä nämä ihmiset ymmärtää tämän asian. Ja tässä hengessä on ihan mielenkiintoista huomata, että tämmöinen humanististen alojen kunnioitus, niin se on vähän kääntynyt päälaelleen tässä just sen takia, että tällaiselle omistavalle luokalle on niin tärkeää korostaa, että miten he on töissä, vaikka eihän ne ole. Niillä on mielipiteitä, niillä on johdon mielipiteitä, ja sitten jos joku Jari Sarasvuo sanoo sopivia mielipiteitä jossain dokumentissa, niin se on järkevä. Mies, ai, minä maksan sille rahaa, että se sanoo sellaisia asioita, mitä minä haluan. Eli niistä on tullut tämmöisiä, sanotaanko vapaan markkinatalouden papiston tämmöisiä julistajia. Ja me tiedetään, että ideologinen julistus on taloudellisesti kannattavaa. Se on aina ollut ja on täysin turha tavallaan kuvitella, että oikeistolainen talousheevo olisi yhtään sen kummallisempi kuin joku tämmöinen kaveri, joka on sitoutunut maailmankuvansa vaikka sanotaan Jeesus Kristuksen palvomiseen. Ja kysymys on ihan samasta asiasta. Että ei ne varsinaisesti tuota mitään sen kummempaa. Tämä on tietysti tuottanut ongelmia, koska tässä on heti välittömästi tämmöinen iso ristiriita sen kanssa, että humanistiset alat on huonoja, mutta yrityskonsultit, niin ne on yleviä ja viisaita ja niitä pitää kuunnella ja muuta. Ja tässä se yleinen normisto onkin se, että jos akatemiassa tehdään julkisella rahalla jotain, niin sen täytyy olla kristillistä ja kunnollista, jotain Jordan Petersonia. Jos Jordan Peterson sanoo omia mielipiteitään poliittisesti, niin ei siitä tulisi itkua. Päinvastoin, jos sitä sanotaan, että tämä ei nyt ole tieteen mukaista toimintaa ja sä et saa kutsua tuota sun toimintaa tieteeksi, sä et saa heiluttaa ihan hirveästi tuota sun tohtorin tutkintoa noiden mielipiteiden yhteydessä, niin se muuttuu mielipidevainoksi. Ne tykkää niin paljon siitä, että Jordan Peterson sanoi Jordan Peterson poliittisia mielipiteitä akatemiassa. Vastapuolesta ei sallita. Ja se on oikeasti se, mikä tässä näkyy ja paistaa. Ja se yleishenki on se, että julkisessa maailmassa se rahoitus tulee sitten kaikennäköisille sarasvoille, koska ne ei pärjää tiedemaailmassa, koska ne on niin pihalla, että ne ei edes tiedä, miten se tiedemaailma toimii. Hens ne esimerkit noista kaikista, perseestä tulee paskaa, minä haluan rahaa tähän tutkimukseen, okei. Sanotaan näin, että jos sä teet tiedettä, jossa sun johtopäätös on, että kaikkien perseestä tulee paskaa, niin sä et tuota uutta tietoa, se ei ole niin kuin mitenkään kiinnostava, sä et tule ikinä saamaan rahoitusta tolle tutkimusohjelmalle millään, koska se ei ole uutta tietoa. Toisin kuin se, mitä tekee, kun joku kulttuurin tutkija tekee jotain tutkimusta. Ja tämä on hyvin, hyvin tämmöinen hauska pieni asia, koska nyt me aletaan niin kuin ymmärtää se, että meidän kulttuuri on elänyt tässä isossa murrostilassa. Ja karkeasti sanoen sen murrostilan haaste on se, että jos mun lapsuus ja nuoruuden aikana arvokonservatiiveilla oli jotain ansioita, että se ajatus tosiaan voitiin jakaa tavallaan siihen, että oikeistolaiset ajatteli taloutta ja vasemmistolaiset sitten ajatteli muuta, niin siinä hengessä voidaan ajatella, että olisi väärin leimata esimerkiksi Purraa nyt siitä, että hän on jotenkin sosiopaatti. Ihan samalla tavalla kuulema on väärin sanoa, että
nämä ei ajattele taloutta, nämä vassarit ja muuta. Että ne vaan luulee vaan, että rahaa tulee seinästä. Mutta jotenkin se on aina se, että kun noita rahaseinästä argumentteja tulee, niin nuo kaverit ei ole juhtumassa, että älkää nyt tarpeettomasti leimatko, olkaa kohteliaita ja ystävällisiä. Se on aina vaan, että pitää niille persuleille olla kohtelias ja ystävällinen. Why? Fucking why? I don't know. Mutta näin se näyttää olevan, että se on yksisuuntaista ja se on hyvin häiritsevää ja hämärä. Ja tässä hengessä niin nykyään tilanne ei ole näin. Me voidaan ihan suoraan sanoa, että jos me ajatellaan modernia tällaista arvokonservatiivista liikehdintää, joka on käytännössä gopismia, koska se on siis kopioitu Amerikoista suunnilleen sellaisenaan, niin siinä on vaan se, että onko ne pahoja, tyhmiä vai molempia. Siinä ei enää ole mitään, mihin nojata yhtään missään. Ne ei ajattele, ne ei osaa enää taloutta, eikä ne osaa etiikkaa, eikä ne osaa kulttuuria, eikä ne osaa mitään muutakaan. Ja tää olkoon vähän näytä tässä. Tähän alkuun voisi olla hyvä puhua arvoista, koska käytännössähän nykyään arvokonservatiiveilla ei enää ole mitään muuta kuin takinkääntötalkoot. Jotain sellaista, jossa tavallaan sanotaan, että no niin, nyt säästetään kaikesta sekundaarisesta, ja sitten se sekundaarinen, mistä säästetään, on niin sosiaalihuolto. Ja tässä ilmapiirissä on täysin oleellista huomata, että tämä ei ole irrallaan siitä, kun ihmiset huutaa, että voke. Koska se voke-helvet, se on hauska. Eli esimerkiksi tässä tuoreesti, niin Grey Hughes, joka on sitä erittäin arvokonservatiivinen true crime-vlogisti, sai moitetta siitä, että hän on voke sen takia, että hän näki, että tämä yksi joukkoampuja oli natsi sen takia, että se julkaisi lehdistöön tämmösen natsi-manifestin. Somebody said to me in the comments below last night's show, they said, I deleted it of course, but they said, Gray, why'd you became so woke? Disappointingly so. I mean, does anybody consider me a woke person in here? I mean, literally. I'm like the absolute opposite. I think that whole wokeness shit is garbage, okay? And I've said it 1,000 times, but what's funny is, like, it's almost hilarious. I mean, I am the most I'm not woke at all. I just say, you know, the reality of things. And I guess they thought that because I dared to say that the shooter in Florida killed those people because he was a racist. I mean, he was. I mean, that's just a technical fact. Ja sitten ihmiset on uhriutunut siitä, että se natsimanifesti julkaistiin, että meillä oli se semmoinen joku toinen transihminen, jolla kuulemma oli myöskin manifesti, niin sitä ei levitellä missään, koska no se ei antanut sitä lehdistölle, vaan se oli vaan sen materiaalissa ja se on poliisitutkinnassa ja muussa. Ja ihmiset ei ymmärrä tätä eroa näiden kahden tapahtuman välissä ja muussa. Mutta kiinnostavaa on tosiaan se, että Grey Hughes on arkkikonservatiivi. Se kritisoi usein niin sanottua ilmastonmuutosta ja silloin hyvin vastakkaiset arvot kaikille, mikä on liberaali ja muuta. Mutta jopa hän joutuu törmäämään tällaiseen go broke-vainontaan sen takia, että hän sanoo, että natsipamfletin julkaissu avoimesti natsi joukkoampuja on natsi. Tätäkään ei enää saa sanoa ilman, että voke. Ja tämä on tavallaan se, että nämä syö omaa häntänsä tällä, eli luonnollisesti arvokonservatiivi, joka kohtaa tällaisen, niin se ei ole teidän puolella sen jälkeen kauhean tehokkaasti, se on vaan niin kuin fakta. Ja tämä on sellainen todellisuus. Ja tämä on tällaista yleistä, sanotaanko arvojen korvautumista, eli nykyään arvokonservatiiveilla ei ole enää arvoja, eikä ne ole konservatiivejakaan. Niitä on pelkästään se, että ne vastustaa libejä. Mikä jauhattaa libejä, that's all. Ja se niiden koko sisältö tavallaan menee siihen, että mikä vaan mikä jauhattaa libejä, niin se on hyvä asia. Siinä ei enää ole substanssia sanan täydessä mielessä. Samanaikaisesti tämä arvorappio näkyy siinäkin, että kun se filosofia on se, että se vika esimerkiksi jossain kulttuuritutkimuksessa on se, että sitä ei rahoiteta yksityisellä rahalla tai jollain muulla tällaisella, niin se katoaa välittömästi siinä vaiheessa, kun kone rupeaa rahoittamaan elokapinaa. Ja se onkin jännä, koska meillä on opetettu, että hei, se arvo, mikä tulee, niin se johtuu siitä, että joku asiakas näkee teissä arvoa, se antaa sen rahan, niin sitten sillä on se arvo, ja se arvo on se arvo, koska se on se raha, koska se on se, mikä jää viivan alle. Mutta elokapina on jotenkin poikkeus. Minkä takia tämä elokapina on se ainut asia, missä se taito ei vaikuta? Ai niin, koska se ei ole ainut, toinen on OnlyFans.
Että tavallaan se ajatus siitä, että sä oot OnlyFansissa ja sä tienaat sillä, että sä näytät persettä. Niin ajatus on, että tähän ei liity taitoa. Anteeksi, miten siihen liittyy vähemmän taitoa kuin siihen, että sä tienaat sillä, että sulla on osakeomistuksia. Sä oot pistänyt säästöä jossain kuukauden lopussa jotain ja sä oot pistänyt ja heittänyt ne rahat johonkin osakkeisiin, jotka sitten nousee yleisten trendien mukaisesti. Jos eletään nousukautta, niin enemmistö jää plussalle, kun muuten ei. Ja siihen ei liity mitään taitoa, niin kuin se Nassim Taleb meille opetti. Ja se on vielä hupasaa se, että mitä vähemmän ihmisellä tavalla on onnistumista ja muuta, niin sitä helpommin se näkee sen, että minä tein tämän valinnan taidolla, minulla oli bisnessilmää. Mutta oikeasti bisnessilmä ei ole mitään muuta kuin sitä, että sulla on vaan mäjä. Ja se on hyvin tällainen jännä asia nähdä. Mutta joka tapauksessa tämä tämmöinen arvorappiokysymys on aika haastava, koska me nähdään tässä selvästi se, että ne ei oikeasti noudata enää edes sitä, että kuka se rahoittaa sen. Se ei enää ole se, että vääräoppinen juttu, jos sitä rahoittaa joku valtio tai yliopisto tai joku muu, niin se on veronmaksajien rahaa. Mä vielä jotenkin ymmärrän sen, mutta me ruvetaan tässä näkemään se, että se kysymys ei ole siitä, että mitä kautta ne rahoitetaan, vaan kysymys on siitä, että ne tekee jotain. Ja se tavallaan tiedetään jo muutenkin, että kun joku Disney tekee jonkun Voken elokuvan, niin sun täytyy vastustaa sitä, ja jos joku kaljapaikka tekee jonkun, sanotaanko yhteistyöjuttu jonkun transihmisen kanssa, niin sitä vastaan täytyy hyökätä pommiuhkauksia. Tämä ei ole enää sitä, että sä olet vapaa markkinatalouden puolella, koska noi on just niitä markkinaratkaisuja. Ja mä aloitan yhtäkkiä ymmärtää, että hetkinen, tämä Go Woke, Go Broke on toiveajattelua, se ei edes vastaa todellisuutta. Että meillä on jo näitä Voke Barbie-elokuva, ei se tule menestymään, kun Barbie-elokuvat on tarkoitettu tietyille ihmisille. Hitto vielä, se on jymymenestys. Silleen, me huomataan, että tämä on itse asiassa trendi muutenkin, että Go Woke, Go Broke, niin niitä ei vaan palata takaisin, aina se väite, mikä tulee, mutta siihen ei koskaan tavallaan palata, koska no se totuus ei kestä tavallaan sitä niiden Go Woke, Go Broke-uskomusta. Ja tämä on tämmöinen hauska asia, koska tästä näkee sen, että ne on niin valmiina uskomaan siihen, että markkinatalous hoitaa sen asian, että niitä ei kiinnosta hoitaako markkinatalous, ja ne voi vaan hokea sitä, koska se on dogma. Ja tämä on just se ilmapiiri, missä ihmiset ostaa Jari Sarasvuon palveluja. Ja se on hyvin tämmöinen henkevä ja mielenkiintoinen asia ottaa esiin, koska tämä kertoo sen, että nämä on etääntynyt taloudesta. Ne puhuu taloudesta, mutta se ei enää ole oikeasti taloutta, vaan se on ajatusta taloudesta. Ja sen takia se vastapuolen kritiikki usein tiivistyykin siihen sloganiin. Vastapuoli vaan ajattelee, että raha tulee seinästä. No kun eihän se vittu ajattele. Miksi tämä olkiukko hokema on? Koska se on ainut, mitä niillä on. Me nähdään se, että tavallaan niillä on nyt se tilanne, että Marinin hallitus ottaa liikaa velkaa, ei voi kestää. Sitten oma hallitus ottaa enemmän velkaa, mutta se on Marinin vika, Marinin hallituksen vika se. Jännä. Tavallaan se on se ainut argumentti on se, että Marin on syyllinen tähänkin velkaan jotenkin. Ja tämä on oikeasti hyvin kuvaava ja mielenkiintoinen, koska tämä näyttää just sen, että nämä kertoo mieluummin tarinoita, kun katsoo edes alkeellisesti, edes pinnallisimpia ja helpoimpia tosiasioita. Ja jos olet tästä erimielinen, niin otetaan tästä tällainen pikku perseili. Päivän byrokraatti, katsellaan vähän hänen ja ehkä vähän muittenkin töppäilyjä tästä viime päiviltä. Huomatkaa, mun ei tarvitse katsoa, mitä ne on mokaillut kautta aikojen. Toki siis päivän byrokraatilla on herkullista sisältöä menneisyydessä mokailuina, mutta minusta on hyvempi katsoa tälleen lyhyelle. Koska sitä riittää, ja hän ei ole tässä yksin. Nimittäin arvokonservatiivinen skene on tässä viime päivinä vuoronsa perään ja eri vastaaviin tapauksiin toisensa jälkeen astuneita. Ne tekee samaa mokaa sarjatulella, niin kuin kommuunina. Mikä kertoo siitä, että tämä ei ole vaan moka, vaan tämä on jaettu moka. Tämä on joku tällainen jaettu hulluus, joku Folie Dou tai joku muu vastaava. Että nämä niin kuin jakaa sitä hulluutta keskenään. Ja kenelläkään niistä ei missään vaiheessa käy mielessä, että hei, näitä juttuja voi tarkistaa, että onko nämä totta, mitä mä jaan. Ja tämä on liittynyt nyt erityisesti tähän koulutukseen, missä sitten on selitetty, että ties mitä tällaisia OnlyFansia ja kaikki muita mukamas näytetään koulussa. Ja sitten kun niitä katsoo esimerkiksi käänteisen kuvahauan avulla, niin huomaa, että hetkinen, alkuperäisessä kuvassa ei ole mitään tollasta, se on siihen päälle väkisin editoitu.
Ja sitten ne saattaa samanaikaisesti selittää, että et miten he tietää tämmöisistä ja muusta tällaisesta. Silleen, niin kuin, okay. Tämä on aika avainkysymys. Näillä ihmisillä ei ole enää mitään kykyä erottaa faktaa fiktiosta. Ja se, että ne sortuu näihin, kertoo siitä, että ne eivät osaa. Se, että sä teet jatkuvasti samaa virhettä, niin se kertoo, että tässä on systeeminen ongelma. Itse kukin voi silloin tällöin kellahtaa johonkin. Mutta siinä vaiheessa, kun se on noin systemaattista ja jaettua ja kokoaikaista niin, että ei tarvii kauas mennä, niin samanlaisia mokia tulee, niin se kertoo siitä, että nämä ihmiset ei missään vaiheessa enää osaa miettiä, että onko asia oikeasti näin vai onko tämä semmoinen, että vastaako tämä vaan jotain tämmöistä valehdeltua, mustamaalattua mielikuvaa siitä, että minkälaisia voket on ja mitä ne ajaa takaa ne pahat ihmiset. Ja tavallaan se menee siihen, että lietsotaan, viholliskuva. Ja sitä ei sidota mihinkään. Ja sit joku voi sanoa, hei Tuomo, sä näet natseja joka paikassa. Ei, mä näen natseja vaan sellaisissa paikoissa, missä mulla on liittää siihen mukaan kuvamateriaalia esimerkiksi siitä, että hei, ne on ihan oikeasti tappouhkailuihmisiä. No näillä taas on se, että se nojaa siihen, että mulla on kuvan kaappaus, joka ei nojaa mihinkään. Ne ei tarkista sitä, että onko joku oikeasti jossain tehnyt jotain. Niille riittää se ajatus siitä, että joku on tehnyt jotain jossain. Ja tämä niin kuin kertoisi, että ne ei enää elää niin sanotussa todellisuudessa. Ja sen loppuhuipentuma on oikeastaan, no, Leena Meri. Sehän on semmoinen, että se on julma saakeli akka. Se on piinannut sitä sen yhtä avustajaa, joka on nyt jäänyt sitten sairaslomalle sen takia, että sitä on niin paljon piinattu. Ja sitten kun sä katsot niitä sen työtehtäviin, niin sen työtehtäviin on kuulunut se, että sen on täytynyt kutsua ennustajaa. Tyypille, joka päättää meidän asioista eduskunnassa. Näille kavereille ennustaja on täysin validi episteeminen tiedonhankinnan keino. Ja nämä ihmiset on niitä, jotka valittaa, että onpa naurettavia asioita akatemiassa! No, jos sun mielestä ennustajien palkkaaminen on rationaalisen ihmisen toiminta, niin mä ymmärrän, että jos sä oot niin sekaisin, että sä et niin kuin enää hyväksy ilmastonmuutosta tai evoluutiota tai muuta, sä pidät niitä vaan jonain viherhömppänä ja ideologisena noituutena, niin mä ymmärrän, että sä oot niin pihalla, että kun sä törmäät joskus kerran elämässä oikeaan tieteeseen, niin sä et ymmärrä siitä sanaakaan, ja ainoat, mitä sulle jää siitä, on niin fibat. Ja sit kun sulla on vaan ne fibat, niin ei ole mikään ihme, jos sä niin kuin luulet, että tutkimus on sitä, että sä otat 500 tonnia, eli sen koko budjetin, ja sä vaan juot samppaniaa sillä. Sä et niin kuin mieti, että sun pitää maksaa sille työryhmälle, sun pitää hommata ne tilat ja sun pitää niin kuin tehdä se tutkimusjärjestely ja muu, se vie niin kuin aikaa ja muuta tällaista. Siinä ei ole lainkaan sitä, että suunnitellaan tutkimus, toteutetaan tutkimus, mitataan, mitään tämmöisiä niin kuin hintajuttuja ei ole siinä mukana. Se on vaan se, että kuinka paljon on rahaa annettu ja sitten liitetään suunnilleen etunimi siihen mukaan. Kappas vaan, toi tyyppi on tienannut noin hyvin tossa, että aika hyvin per kuukausi. Se on vähän sama kuin liikevaihto olisi yrityksessä ainut. Ja sitten tavallaan liikevaihto olisi se, mitä vaan katsottaisiin, eikä esimerkiksi sitä, paljonko maksaa palkkaa ihmisille tai muut. Ja käytännössä se johtuu siis siitä, että nehän haluaa, että se palkka katoaa, koska me tiedetään se, että nollasumma pelissä jokainen työntekijälle maksettu palkka on pois yritysvoitosta, joka taas on sitten pois osakkeenomistajien osakeannista. Se on suora nollasumma peli. Johto päättää se, että miten rahat jaetaan. Johtoilla on myöskin se, että jos johto perseilee, niin se voi päättää, että hei, nyt meillä ei ole varaa, potkinko mä itseni pois vai potkinko mä työntekijöitä pois. Sä voit kuvitella, että kumman ne valitsee. Sen takia onkin kiinnostavaa huomata, että tässä nykyaikaisessa lainsäädännössä on entistä voimakkaammin keskitytty niin sanottuun omistamiseen ja entistä vähemmän siihen, että työntekijät olisi pysyviä tai että sua niin kuin palkitaan hyvästä työnteosta. Se on enemmän sitä, että jos sä oot huono työntekijä, niin sua pitää saada potkittua pois ja sua pitää rangaista nopeammin ja tehokkaammin. Jopa niin pitkälle, että Jere on ihan suoraan tullut silleen tereterskailemaan, että no niin, ei tämän uuden politiikan mukaan saa päästä kertoimella potkia, mutta pitäisi saada. Tämä on tavallaan se taso, millä ne haluaa. Ja se kysytään, että hetkinen, minkä takia ne haluaa, että työntekijöiden potkiminen on mahdollisimman helppoa? Minkä takia johdon potkimista ei helpoteta. Et jos on paska poma, niin minkä takia sen potkimisesta ei tehdä sitä, että sä näytit kuule nyt vähän sellaista väärää pärstäkerrointa sun alaisille, niin sun alaiset sanoo, että hei, sä et kahden viikon kuluttua kuule omista tätä puljua.
tämmöisiä asioita voitaisiin säätää lakiin. Kysymyshän on vaan siitä, että mikä on juridisesti määritelty rehelliseksi omistamiseksi. Sama juttu muuten siinä, että jos me puhutaan verotuksesta ja muusta, niin joku voi sanoa, että hei, se yrityksen johtaja ja omistaja, niin se on ansainnut ne rahat. Tämä on määrittelykysymys täysin. Siis just purely fucking määrittely. Ja tässä tavallaan päästäänkin siihen, että ai meidän ongelma on omistamisen filosofian yksityiskohtien määrittely. Kyllä. Juuri siitä on kysymys. Mistään muusta itse asiassa ei ole kysymys. Siitä on oleellisesti kysymys. Ja tämä kaikki tiivistyy oikeasti siihen, että katsotaan tätä Fagerströmiä, joka tuoreesti sitten oli semmoinen, että hän oli vähän kohuissa ja sitten hän haukkui, että lehdistö on paha ja valehtelevaa, joten lehdistö julkaisi koko sen haastattelun ja itse asiassa se lehdistö oli ollut erittäin suopea hänelle suorastaan siinä aikaisemmassa julkaisussa. Tämä oli vähän tällainen pommi suoraan sanoen, erityisesti filosofisesti. Tämä nimittäin on oikeasti hauska siinä mielessä, kun me aloitetaan tämä, niin me ruvetaan huomaamaan sitä, että tämä kaveri ihan oikeasti haluaa niin sanotusti itse viettää vapaata enemmän. Mutta hän sitten vaatii muilta kovaa työllistymistä ja työntekoa ja grindaamista. Se on se hustle grind, mutta sä itse haluat sitten kuitenkin viettää aikaa sun lasten kanssa. Mielenkiintoinen huomio itsessään ja me huomataan, mistä se johtuu. Hän puhuu koko ajan omistamisesta, tajuamatta yhtään mistään yhtään mitään. Et ihan oikeasti ihan ensin itse sanoo, että hän Ruotsissa esimerkiksi on tällaisia yrityksiä, mitkä on kulkenut suvusta toiseen. Et meidän täytyy tehdä tästä omistamisesta helppoa ja sukupolven vaihdoksista entistä kevyempää ja kevyemmin verotettua ja omaisuusverosta tulee voida luopua ja muuta. Ja sitten se ihmettelee sitä, että jos jossain tutkimuksessa on havaittu, että omaisuusverotukset ja muut tämmöiset, niin ne liittyy siihen, että omaisuus kasautuu ja muuta tällaista. Niin kuin siis se itse sanoo, että Ruotsissa on semmoisia yrityksiä, mitkä kulkee sukupolvelta toiselle. Ja sitten se niin kuin ymmärrää, että tähän haiskahtaa nepotismilta, jos jokin. Ja mä sanon että ihan suoraan, että sitähän se on. Eli jos meillä on yritys, joka siirtyy sukupolvelta toiselle, niin se kertoo sitä, että tämä ei ole meritokraattinen, vaan peritty projekti. Tämä toisin sanoen ei ole sitä, että paras tyyppi tulee johtamaan maata, vaan se on se, että haa, sun isäs oli kuningas. Ja siitä tässä on ihan oikeasti kysymys. Pysäytään nimittäin oikeasti miettimään, että mitä tämä tämmöinen omistamisen filosofia ja siihen liittyvä tämmöinen varakkuuden kasautuminen. Eli kun sä perit, niin sä saat pitää sen kaiken. Sitten sä ihmetet, että miten tämä liittyy varojen kasautumiseen. Toiset ihmiset saa vanhempiensa velat tai nolla perinnöksi, toiset saa 200 tonnia. Et miten voi olla, että tämä johtaa siihen, että seuraavalla sukupolvella todennäköisemmin on se 200 tonnia enemmän perittävä. Et jos sun isovanhemmat on ollut sillä, että niillä on ollut 200 tonnia ylimääräistä, niin miten voi olla, että lastenlapsille jäisi perittäväksi jotain enemmän siitä, et jos ei niinku verotteta muuta. Jos sä et niinku tätä ymmärrä, niin miten sä voit päättää toisten ihmisten niinku asioista? Ja me tästä päästään ihan oikeasti siihen, että mitä tämä tämmöinen yritysmaailma on, niin se on mielenkiintoista, koska meillä aina sanotaan, että me eletään demokratiassa, mutta kilin vitut, suurin osa meidän elämästä menee siihen, että yksityisyrityksen yksityispomo, joka on yksilö, määrää mihin aikaan sä nouset, heräät, mihin aikaan sä meet mihinkin ja mitä sä teet missäkin. Ja se näkyy tavallaan siinä, että hyvin monesti esimerkiksi työmatkat halutaan ihan täysin 100% sitouttaa työntekijöille. Ja sen takia, että esimerkiksi halpa bensa täytyy olla sen takia, että työntekijä pystyy menemään kauemmas töihin. Ja se systeemi menee tavallaan siihen, että se on jotenkin sen työntekijän täytyy maksaa A aikansa, B oma rahansa siihen, että hän menee ja matkustaa sille työpaikalle. Ja se näkyy tavallaan siinä, että kun etätyöhön siirryttiin, niin sehän oli monelle työntekijöille ihan vitun hyvä, koska ne saa tehdä töitä kotoa. Mutta sitten samanaikaisesti siihen ei liity semmoista kyläämisen ja niskassa kuolaamisen funktiota. Ja osa pomoistahan on rehellisesti sanoen sellaisia, että ne ei tykkää sitä, että ne on laiskana, mutta ne on laiskana. Ja ne sotkee nämä asiat keskenään sillä lailla, että ne tulee härväämään. Eli minä olen toimelias pomo sen sijaan, että annat tyyppiä, jotka on tehnyt vuosikausia sitä työtä mahdollisesti, tekee sen vitun hyvin. Että sä annat niiden tehdä sen, mitä ne osaa. Sen sijaan sun pitää mennä härväämään. Sulla on parhaimmillaan sulla on joku lean-kirja toisessa kädessä ja sit sä tulet silleen, nyt katsotaan sinun työprosessisi, nyt ne hiotaan ja fiilataan. Tässä mä vähän hengitän sun ja puhkun sun niskaan, nyt mä oon ahkera poma. Ja tämähän aiheaa saa vaan stressiä työntekijöille alentunutta tulosta hyvin helposti.
Ja näitähän tuloksia usein ei sen takia mitatakaan. Eli johto hyvin harvoin tekee laskelmia, missä se perustaa alaisille, että hei, mä oon ollut nämä päivät poissa ja tää on vaikuttanut tuottavuuteen näin paljon ja näin paljon. Me ei nähdä näitä laskelmia ikinä, koska siihen on syy. Pomot eivät halua tehdä näitä laskelmia, koska sellainen niskaan puuskuttaminen on vittumaista ja kaiken lisäksi ne tietää, mitä ne tulokset on. Eli käytännössä se, että joku Jari Sarasvuo tulee ja saarnaa, niin sä maksat sille 3 000, niin miten se näkyy sun liikevaihdossa konkreettisesti? Että sulla on tavallaan 2 liikeyritystä, jotka on identtisellä toimintastrategialla. Toisessa niissä käy Jari Sarasvuo, toisessa niissä ei käy Jari Sarasvuo. Kuinka paljon on eroa kassavirroissa? Ei varmaan tule mitään, paitsi että toisessa on vähemmän rahaa, koska ne on maksanut sille. That's the thing. Ja sitten tietysti, kun ihmiset on kuuntelemassa, niin ne eivät ole tekemässä sitä oikeaa työtä, mistä oikeasti tulee jotain tulostakin. Että ne vois olla saman ajan katsomassa kissavideoita ja runkkaamassa, ja se olisi kivempaa kaikille. Se olisi vähemmän taloudellisesti kannattavaa sille yritykselle itse asiassa ottaa sitä Jari Sarasvuota sinne todennäköisesti. That's just how it works. Ja tavallaan tässä hengessä, niin meillä on semmoinen hyvin jännä epäsuhta koko ajan sen tekemisen suhteen. Ja se, että ne pomot ei tavallaan ymmärrä, että ne vaan omistaa ja ne ei niin kuin tee mitään oikeasti hedelmällistä monesti. On hyviä pomoja. Mä uskallan sanoa tämän sillä hetkellä, että mulla on tällä hetkellä se pomo, jotka tekee töitä niin kuin oikeasti. Ne on kädet savessa myöskin. Et se niin kuin näkyy, että ne käy keikoilla mukana ja ne tekee niin kuin oikeasti hommia. Mutta on käynyt sellaisessa, että mä niin kuin tiedän, että siellä on kaveri käynyt kilauttamassa kassaa illalla ja kilauttamassa aamulla kassaa ja välistä käynyt pitämässä pihtipuristusmoraalisaarnoja ihmisille. Pitää niitä, katsoa niitä suoraan silmiin, että ja sitten välistä on kourinut naisia. Mulla on ollut tällainen pomo. Se on osannut yhtään mitään. Se ei osannut pistää sitä kyseistä liikefirmaa aamulla käyntiin. Se ei osannut sitä illalla sammuttaa. Mun piti tehdä sen puolesta. Se ei osannut tehdä mitään. Se oli vaan nimellisesti siellä omistajana. Se kävi siellä välissä kourimassa nuoria naisia ja antoi niille 2 000 riviä alta, että ne olisi hiljaa. Tämä oli se, mitä se teki työkseen. Kouri naisia ja maksoi niille. Et niin kuin, se oli vaan niin kuin nimellisesti omistaja ja muuta. Et tällaisia pomoja on maailmassa. Ja niille ei saa tehtyä yhtään mitään. Tässä on fact. Jos sanot, että se kouri, niin se on sana vastaan sana. Ei se sitä oikeudessa tunnusta. Ei ne ole idiootteja. Ja sitten ne vaan huutaa, että me tuo menee liian pitkälle, ei saa enää edes yritystä johtaa. Ja tää on ihan oikeasti se, että miten se menee. Ja sen takia mä haluan ihan suoraan sanoa, että tää tämmönen yrityskulttuuri, mitä nyt ajetaan, niin se on hyvin jännä. Se on hyvin jännä nimenomaan sillä tavalla, että moni tämmönen arvokonservatiivi oikeistolainen yrityspomotyyppi, niin sillä on hirveän kovat arvot siitä, että se niiden innovatiivisuus, niin se on jännä. Se on siis parhaimmillaanhan siihen liittyy jollain tavalla jonkinnäköinen edistys sellaisella tavalla, mikä liittyy esimerkiksi siihen, miten Edison käytti erinäköisiä tällaisia innovaatioita, jotka olisi esimerkiksi tehnyt muuan serbialainen. Että miten se riisti tavallaan niillä sen keksinnöillä sitä. Ja jos me niin kuin huomataan, että hei, se toinen toi teki sen innovatiivisen keksinnön ja se toinen kääri niillä rahat. Ja oikeasti se, että millä lailla Edison tienasi, niin se keksi osan itse. Osan se varasti. Kun me katsotaan sitten se ansaintalogiikka, niin se ansaintalogiikka ei välittänyt vittujakaan siitä, että kummasta oli kysymys. Että jos oli itse tehnyt sen keksinnön, tai oliko siellä sitten joku Nikola Tesla käynyt tekemässä jotain keksintöjä, niin sille ei ollut rahan kannalta mitään väliä. Eli käytännössä se idea on just se, että se oli Edisonin sen takia, että Edison oli maksanut jollekin, joka oli tehnyt sen. Ja siihen parhaimmillaan yritysjohtoja edistys tarkoittaa tätä. Mutta monesti se on vaan sitä, että tungetaan lisää vettä maitoa ja keksitään kaikkia semmoisia keinoja, missä työntekijöitä voidaan leikata. Ja tämä on oikeasti hauska, koska niin kuin meillä oli tässä Fagerströmin haastattelussa ihan oikeasti semmoinen kohta, missä selittää, että kukaan pomo ei potki pois työntekijöitä, oli ne sitten hyviä tai edes keskivertaisia. Mikä on sellainen, että okei, tämä kertoo aika paljon siitä kenkätehdastarinasta. Eli pomot on aina sanomassa, että hei, ne ei halua potkia pois hyviä tai edes keskinkertaisia työntekijöitä, vaikka ne haluaisikin potkia päästä kertoimella pois. Mielenkiintoista. Kun sä taas kuuntelet työläisiä, niin suuri osa niistä on silleen, että niiden pomo on turha. Olisiko tässä kenkätehdastarinaa vähän taustalla mahdollisesti tässä kohdassa? Mutta osittain ei.
Ja me tiedetään se. Koska kun me kuullaan, että kaveri, joka sanoo, että hei, ei kukaan nyt turhan takia potki ketään pois, niin tää saatanan sama kaveri on ollut kohuissa siitä, että se on potkinut Chanelson siitä sen mehubaarista vittuun sen yhden työntekijän, sen takia, että se on 4 minuuttia aikaisemmin lähtenyt pois. Sille, joo, ei kukaan potki pois, sille vittu. Ei sovi yrityskulttuuri, joo. Nice, hyvin argumentoitu. Ei varmasti, ei, kukaan ei tee paitsi sinä. What the fuck? Ja tässä me päästään siihen, mistä tässä kaikessa on kysymys. Osakkeenomistajuuteen ja yritysomistajuuteen liittyvä tämän omistamisen teoria on nimittäin ihan vitun härä. Se on nimittäin hyvin helposti just se, että muut tekee ja sinä korjaat hedelmät ja sitten sä sanot, että sä voit antaa niille, jotka on tehnyt sen, niin mitä sä haluat. Ja se on omistusta virallisesti sulle, mitä sä haluat siitä tänäs pitääkin, että se on se sellainen sudenpeli, missä se, joka päättää, että miten sudenpeli peleen menee, niin on se, joka tekee sen jaon. Eli tunnetaan tällainen sudenpeli-niminen ongelma, missä siis on toinen tyyppi, joka jakaa potin, ja toinen on sitten sellainen, että se painaa nappia, se joko hyväksyy tai ei hyväksy sitä. Ja tässä sitten tietysti tällaisen perinteisen talousmallin mukaanhan, niin sun, joka painaa sitä nappia, niin sen pitäisi hyväksyä mikä tahansa. Mutta käytännössä on havaittu, että se on semmoinen, että yleensä jos se ei saa reiluusatsia, niin se ei paina sitä nappia, jolloin kumpikaan ei saa mitään, jolloin se kiristää enemmän sitä, jolloin enemmän sitä varallisuutta, ja sitten ne rupeaa saamaan sitä enemmän, ja se on pitkän jänteen kannalta hyvä strategia. Mutta se ei oikein sovi talousteoria, mutta siis talousteoriassa on aukkoja. Ne ei kykene esimerkiksi selittämään niin yksinkertaisia asioita kuin majakt. Et se on ollut pitkään semmoinen, että perinteinen talousteoria ei pysty selittämään, että miten majakka, joka tuottaa hyödyn kaikille, niin miksi kukaan rakentaa sitä, kun se, joka rakentaa sen, niin se joutuu maksaa sen. Ja silti, kun me katsotaan maailmaa, niin siellä on majakoita ja muita vastaavia, ja se kertoo siitä, että meidän tämä talousteoria ei ehkä ihan täysin ymmärrä kaikkea. Mutta kulttuuri toppii, ja jos me puhutaan niin kuin perinteisistä arvoista, niin mä muistan, että islamilaisilla pankeilla he ei ole tätä korkoa korolle -systeemiä, mikä länsimaisissa pankeissa on ja minkä varaa länsimaiset pankit on rakentunut. Ja jotkut ehkä muistaa, että itse asiassa Firenzessä renessanssiaikana, niin tämä pankkifilosofiahan oli semmoinen, että se omistamisoikeus määritettiin uusiksi silloin. Eli kuinka paljon kukakin omistaa, määriteltiin nyt sillä lailla, että hei, kun pankki antaa lainaa, niin se saattaa siitä korkoa, ja se korko on niin kuin jotain, jota tapahtuu ajan suhteen. Ja sitten se vaan niinku kasvaa vaikka 10% vuodessa siitä, mitä sä et ole maksanut sille takaisin tai jotain muuta tällaista. Ja tämä korkoa korolle -henki on mahdollistanut tosi paljon tämmöisiä erikoisia taloussysteemeitä. Ja tätä on yleisesti siis pidetty epäreiluna, eli koron ottaminen on tunnettu tosi pitkään. Ja kristikunta esimerkiksi on pitänyt sitä tosi kovana syntinä just sen takia, että ne on nähnyt sen, että se on sitä, että joku ottaa rahaa siitä, että se ei tee mitään. Ja sitten me ruvetaan miettimään, että pankkilainathan on tässä mielessä jo vähän tällainen ongelmallinen asia, mutta jos me mietitään tällaisia yrityssijoittajia, niin nehän pistää tämän vielä paremmaksi. Eli mietit, jos sä otat asuntolainan, sulla on 200 tonnia joku, kuvitellaan vähän halvempi talo täältä Etelä-Suomesta. Pieni, halvempi talo, 200 tonnia. Ja sit sä otat siihen sen lainan, joka on se 200 tonnia, ja sä maksat siitä korkoa, jolloin sä maksat siitä vähän enemmän kuin sen 200 tonnia. Ja se pankki saa sen koko vähän yli. Mutta sä kuitenkin pikkuhiljaa maksat sen talon takaisin, niin että se lopputulema on se, että se pankki saa sen voiton plus kulut, joka sitten riippuu sit se, että kuinka paljon sulla menee aikaa siihen, että sä maksat sen takaisin. Että jos sulla menee siihen 10 vuotta, niin sä maksat sitä ylijäämää enemmän kuin jos sä maksat sen 5 vuodessa takaisin. Ja pankki on tyytyväinen. Mutta se ottaa sen vaan kerran. Mutta jos me mietitään, mitä tällainen osakeomistaja tekee, niin sehän on se, että se on silleen, haa, sulla on hyvä liikeidea, mä annan sulle rahaa, mä oon tällainen enkelisijoittaja, ja vittu, sä et ikinä pääse musta eroon. Se on vähän niin kuin pankki, joka sanoo, hei, se talo on puoliksi mun. Täällä kuvittelee, että sä annat puolet vaimolle erossa, vaan se puolet se kuuluu minulle, pankille. Että sä oot aviossa nyt vittu pankin kanssa niin kuin juridisesti. Se voisi määritellä näin. Mikään ei periaatteessa estäisi, että me luodaan omistamisen määritelmä, joka määrittelee omistamisen näin. Ja nykyään ihmiset, että mitä vittua oikeasti. Eli pankki vielä 100 vuoden kuluttua sun lapsenlapsilta pyytää sitä koronkorkoa. Että koko ajan sen pitää tienata sille. Ja se asetettaisi jonkin lakiin, että osakeasumisen tärkein pääfunktio on tuottaa voittoa pankille. Me voidaan tehdä näin ihan samalla tavalla, kun me sanotaan, että yrityksen tärkein tehtävä on tuottaa voittoa osakeomistajille.
ihan samalla tavalla me voidaan määritellä tästä hevon paskasi. Jos me ruvetaan tajuamaan, että hetkinen, osakesijoittaja, joka sanoo, että minä olen tällainen enkelisijoittaja, niin se on vähän niin kuin se laina antaa, se antaa sen malliin 100 000 lainan, mutta se ei otakaan sille korkoa, vaan sen koron sijaan se ottaa omistuksen, ja sitten se mahdollisesti antaa sen lapsille, ja sitten se on silleen, tähän täytyy kannustaa. Ja mä oon silleen, että vittu, mulle opetettiin lapsena, että joka ei työtä tee, sen ei syömän pidä. Ja jos sä et työtä tee, vaan pelkästään omistuksella loijot, sinun ei pidä syödä. Piste. Ja tähän meidän pitää saada meidän yhteiskunta. Osakkeen omistamisesta täytyy tehdä täysin kannattamatonta. Enkelisijoittajat täytyy korvata lainanantajilla, jotka saa pyytää sitä kohtuullista korkoa, ja jos on liian iso, niin laitonta yritystoiminta. Ja ne sanoo, siihen kukaan sitten anna yrityksiin rahaa. Ei nykyisellä mallilla, ei. That's kind of the point. Kun me määritellään tämä omistaminen uusiksi, niin myöskin työn tekemisen, ansaitsemisen ja kaiken muun kanssa muuttuu kaikki. Ja me päästään siitä, että sulla on nollasummapeli osakkeen omistajien rahoittamisen, mikä on se pääfunktio yritykselle. Ja se, että se yritys tuottaa voittoa, joka jaetaan niiden kanssa, jotka tekee. Ja tässähän ei nimenomaan laiskaa työntekijää palkita, vaan tässä on ideana se, että jos se yritys ei vittu tuota, niin kukaan ei saa mitään. Ja niin sen pitää ollakin. Että tavallaan se yhdessä jaetaan se voitto, mikä tulee, niin se on se henki. Ja sitä sen pitäisi ollakin. Ja joku sanoo, että tämä maistuu kommunismilta, niin ei se siltä näyttänyt, kun sitä kommunismia on sovellettu, että en mä tiedä. Ja tämä on ihan oikeasti se tärkeä juttu, eli jos tämä on kommunismia, niin minkä takia Neuvostoliitto ei harrastanut tätä? Miksi se ei ollut tämä se tapa, miten se Neuvostoliitto hoiti sen? Ja kun me katsotaan, että Neuvostoliitto on epäonnistunut, niin joo, kun se ei tehnyt tolleen. Ja me ruvetaan näkemään tavallaan, että meidän nykyinen talousjärjestelmä niin rupeaa nyhtämään viimeisiä just sen takia, että kun me katsotaan esimerkiksi Amazonin innovatiivisuutta, niin se on se, että työntekijät ei käy kusella. Ja meillä on ikävä historia tässä, koska meillä on ollut sellaisia asioita kuin yrityskaupungit, ne on ollut Yhdysvalloissa. No on varoituskertomus siitä, että se, että sä nimeät diktaattorin yritysjohtajaksi ja se, että sä uudelleen nimeät verot kaikeksi muuksi, niin se ei auta. Sä nimeät asioita uusiksi, niin se substanssi pysyy ja se ydinolemus pysyy. Ja sitten me ymmärretään, että hei, yritysrakenteet on pienoisdiktatuureja. Aina. Yrityskaupunkien ideana oli just se, että oli tavallaan yksi työnantaja, joka hyvin suurelta osin, ellei lähes täysin, niin tuotti voitot sen lähialueen ihmisille. Ja se tapahtui usein sillä, että se yritys teki montaa eri asiaa samanaikaisesti. Että se ei tehnyt vain yhtä asiaa. Ja se saattoi maksaa palkatkin semmoisilla välineillä, jotka nykyajan silmissä muistuttaa sen oman yrityksen lahjakortteja. Eli tavallaan se yrityksen idea on se, että se antaa sulle palkan lahjakortteja, jotka sä voit käyttää sen yrityksen omissa liikkeissä ja näin edespäin. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että jos sinne alueelle tunkee joku, niin et sä pysty kilpailemaan sen kanssa sen takia, että ne on sen toisen kilpailevan firman lahjakortteja. Ne ei ole niin kuin virallista rahaa edes. Siinä on tosi vaikea lähteä kilpailemaan. Ja tavallaan se koko ideahan oli just se, että se voi maksaa palkkoja ja se firma tietää, että se saa ne rahat takaisin. Että ne palkat kiertää siellä sisäisesti. Ja sehän oli käytännössä semmoinen, että kaikki paikalliset resurssit on yksityisomaisuudessa. Sä haluat juoda, niin sä maksat siitä. Sä haluat syödä, niin sä maksat siitä. Sä haluat nukkua, niin sä maksat siitä. Sä haluat sulla sateensuojaa, sä maksat siitä. Sä maksat niistä kaikille sille yritykselle, joka maksaa sen palkan. Ja sä ymmärrät, että tää piiripieni pyöri sitouttaa sut siihen, sä et pääse sieltä pakoon. Sä oot käytännössä semmosessa ympäristössä, missä ei ole tervettä kilpailua. Sitten sä tajuat, että se yritysjohtaja tuommoisessa kontekstissa on se diktaattorikuningas, joka määrää mitä kukinkin tekee, jos haluaa elää. Koska no jos et tee töitä, niin et sä juokkaa, sit sä kuolet. Piste. Näin yksinkertaista. Ja tää ilmapiiri on tavallaan pahimmillaan se, mihin tää tämmönen yrityskulttuuri johtaa. Ja me tiedetään se. Että meillä on näitä Amazon-ihmisiä, jotka silleen, no hei, meille ei kuulu liittoon tai me potkitaan sut vittuun ja me ollaan tämän alueen tärkein työllistäjä, että sä joko kuset pulloon tai itket ja kuset pulloon tai sit jos sä et suostu olemaan meidän pullon kusia, niin sit sä kuolet nälkää. Että sun vaihtoehdot on se, että sä hyväksyt minkä tahansa palkan ja kuset pulloon,
tai sit vaihtoehto, että sä kuolet nälkään. Ja tämähän on se, mitä ne haluaa, eli omistamisesta halutaan tehdä kannattavaa. Aina siinä vaiheessa, kun kuulet, että joku korvaa sen, että hän omistaa sillä, että hän tekee työtä, hän tekee sen riskin tai jonkun muun tällaisen, niin siinä vaiheessa pitää tajuta, että ei, tämä kaveri ei ole ansainnut penniäkään. Samalla jos joku tulee selittää sitten, että no, omistamisesta on tehtävä kannattavaa, niin, ja sitten hän rupeaa sen jälkeen tallaamaan palkkoja ja muuta, niin sä niin kuin tajuat, että tuo ihminen ei ole ansainnut penniäkään.